Et le nitro, là. Alle 80-vuotiaita. Tässä on vähän nuorempia. Wow, soittakaa Vaksille hissi pysähtyy. Kyllä se suni tekee, mutta se on aina se. Pien pikku kiroilulla ja vähän vastenmielisenä. Jep! Joku nauraa jos on huikaa. Oho! Ei täällä mitään sopista. Aktiivisemmin nyt syksystä. Jep!
Jep! Vie. Jep! Kyllä kai minä tiedän, että johtaa kuvaa. Kärin. Joo. Puijolla se on aina niin päin, että annetaanko mene kolme lisämetriä. Sielläkin puijolaisille lisää. Niin nimenomaan tämä juttu. Joo. Kiinni. Jep! 5,5. Pitkiä päivä. Tällä niin. Päivä töissä ja sitten illalla vielä. Jep! Mitä nyt rupeaa? Nyt tulee.